näyttäisi siltä. Näkee, mutta vittu täältä oikein voi mennä mihinkään. Otti osumaan niin saatanasta, mutta ei kuole. Sniperi! Sniper Schnitzel. 7! Elikkä jos ei oo täyttä tiimiä meitä vastas, niin... Yks näytti olevan aika orpa, mikä tuli Me ollaan Mä oon kuullut sanoa, että vähäks me ollaan kovia. Niin, mut me ei olla nyt kovat alueella, hei. Mistä ampuu vittu snipuun? Sniperi on jossain, ei pysty liikkuu. Eihän tää. No kuollaan. Eiks tässä vaiheessa kuolee aika pikaseen sitten? Alue siirtyy. Se alue on vittu tossa pikkukopi. Joo, se on siinä pikkukopissa alue. Me oltais paitettu pikkukopissa istumaan. Juoksen sen. Vittu! Ai se oli tuolla rinteessä, saatana. Elä et kuole siin. Ovi auki, minä ryömin sinne. Ole hyvä ja jos sä oot nostettu, niin nostanut. Ja vaihan sitä SMG, he Siebentagelang. Ja valmistaudun rushiin. Mie otin ton medkitin, mie heitä siulle sen toisen iso. No ei, mie tarvii. Mie sain Red Bullin tuolla yhdeltä. Lika bullia, niin mä saan kyllä tykytyksiä siitä. Onhan mies. Tuot kun tulee tuot South Eastistä yksi kohta, kun se on... Mene siihen taloon, missä me oltiin äsken. Muede tappasi. Jes. Muede on hengissä. Vittu, kaks meil lisääks. Yks on tuo South Eastistä kiven takaa. Eikö siellä näkyy vittu laatikko? Mut katso, missä alue nyt. Tässä meidän naama ees. Viitrinken. Siven taila. 40 sekuntia. No niin, on tultava tänne. Missä vitus ne on? Se on tos ihan meidän enää se alue. Niin on. Ei ne voi tuolla kovin pitkällä olla. Alue on jo tossa. Niin, ne on siinä. Ne kun lähtee liikkeelle, me saadaan ne. Niin, mutta myö ei voi jäädä tähänkään. Niin kun ei, pakko niin. Mennä alueelle. Vittu. Kuulee piru äkkiä. 9 sekkaa. Että kuka tekee ratkaisun? Kuka ampuu? Kuka juoksee? Mie juoksen. Aha. Run, baby, run! Hei! Vittu, me voitettiin! Vittu, voitettiin! Ohohohoi! Hyvä jätkä. En mä oon voittanut kertaakaan vielä. Yhdellä tapolla! Pari haavoitti. Mä saan poi yhden. Ei vittu. Oho. Lisää viinaa ja uutta peliä. Joo, pitäis käydä suihkussa. Haistaa pahalle ja vietetään pääsiäistä. Haistaa pahalle ja vietetään pääsiäistä. Jumalauta, ensimmäinen skuadivoitto ikinä. Papa, kuule jyrää. Niin jo. Puhun siitä, että mennään heti siihen, niin kun se alue määräytyy. Niin se on yksi taktiikka, että heti siihen keskipisteeseen, mihin se tulee. Niin sit ei tarvi siirtyä, kun kaikki vittu rynnii sinne ja sit kuolee sinne matkalla sinne. Niin, se on totta. Ehkä vähän tylsempi taktiikka. No, mut se...
siis tämähän siinä on tavoite. Mä avasin se oven sinne kylpyhuoneeseen ja siellä oli kaksi vihua ja mä tapoin toisen ja sit Impsiko tuli auttamaan. Joo, mie tulin sit tappaa se toisen. Se oli aika vitu hieno. Joo, sen takia just tarpeeksi lähellä pitää olla aina. Ei. Jos koskaan, jos sieltä liian kaukana, niin ei sieltä enää kukaan tuu ja sit ne äijät kerkee lähtee auttaa toisen pystyyn ja lähtee pois sieltä ja sit jäät ite kuseen. Molli menee kylmään suihkuun, niin sit se on taas valmis uuteen taisteluun. Kylmä. Miksi kylmä? Joo. Yes. Kontrolli right-klikistä saa jaettua, Jarppa huutelee tuolla. Kiitoksia vaan, Jarppa. Meillä olisi muuten yksi paikka vapaana. Onks Jarppa ollut tää peli? Onhan Jarppa pelannut tätä perkele. Vaikka kuin paljon. Jarppa, ketä muuta? No, ei tähän mahu kuin neljä. Niin, Molli lähti suihkuun, niin sen kans tilalle joku. Ai joo. No, jos tää on taas neljä. Jarppa ja joku muu. No, mut jos se Molli tulee takas suihkun jälkeen? No, sekin käy, mutta... Juoks mä itteni pöydän alle siinä ajassa. No, eikä sen tuntii siellä suihkussa. Ei kai. Vai mennä sitten 5 minuutin sua itse pöydän alle? Ei tässä oo mitään hätää, kun huomenna vastaa hetkinen lauantai. Ei tässä, ei, mut huomenna ei edes aikaisin tarvi herätä.